Nyt on saatu jahtipäivä päätökseen ja olisi aika suorittaa pieni testi. Jahtikausi alkaa olla lopuilla ja Arttu, kuule mä oon miettinyt pikkusen supikoiran kyttäystä. Minkälaisia lämpötähystimiä ja lämpötähtäimiä siihen hommaan olisi tarjolla? Voitko kertoa, mitä tässä on pöydällä? Meillä on tässä pöydällä muutama lämpötähysty ja tähtäjä ja sitten meillä on pari IR-vehjettä vielä verrokkina. Eli meillä on Seissin Thermal Spotteri, Pardin NV007, ATN X-Sight ja ATN Marssi. Sitten on Pulsarin Accolade ja Nighthawkin Viperi. Siinä nyt on vielä niin, se Viperi on semmoinen, mikä saa kiikaritähtäimen kiinni. Ja ATN on korvaa kiikarin periaatteessa ja sitten saadaan vielä niin Pardin kanssa kiikarin kiinni. Eli niille pystytään ampumaan sitä supia. Muillahan vaan nähdään sitten se. Jes. Miten ajateltiin, että näitä nyt testattaisiin? Pitäisikö toisen lähteä tuonne jäälle kuule hiihtämään? Niin, että meinasit tuonne niin lähdetään tässä kelissä. Ei se häävikeli ole, mutta toinen menee. Joo. No kumpis tuonne lähtee rämpimään? En minä ainakaan. Kiupari sakset. Laitetaan. Hävisit, pistoli voittaa aina. Ei mitään. Mulla on sukset tuossa valmiina. Sulle on sukset siinä. Ei mitään, minä lähden koittaa kuin käy. Lähde sä hiihtelee. Pysähtele vaikka tuossa rannasta, niin joku 10 metriä, niin siihen saa ensimmäinen massa katsottua. Jes, ei mitään, mä lähden kattoo. Taitaa tulla aikamoinen rämpiminen. Tää on lunta ihan pirusta. Kyllä, ja jäällä on vettä. No niin, nythän mä oon tässä jäällä, joko alkaa riittää vai pitääkö mennä vielä pidemmän? On vaan siinä. Sammut ne valot, niin mä katson tuolla IR-vehkellä kanssa, niin ei häiriä sitä sitten. Kokeillaanhan ensin tuota Pulsarin Accoladea. Tällä kyllä näkee hyvin. 54 metriä on matkaa näköjään. Kokeillaanhan sitten tuota Seissin Thermalia. Tälläkin kyllä näkee hyvin. Säätää vaan kohdalleen tuohon, niin ei tähän matkaan hirveätä eroa näissä vehkeissä vielä saa. Kokeillaanhan sitten vielä ATN kanssa. Tuo X-Sight on tuossa ja no ja tuon lampusta loppukin näköjään patteri, niin se jää nyt sitten kokonaan testaamatta. Sitten olisi tuo ATN Marssi lämpötähtäin kanssa. Hyvin näkyy! Sitten on Pardi IR-vehe. Tällä rupeakin lumiset tekemään tepposia ja rupeaa olemaan tohon matkan ja vaikeuksia nähdä. Ja sitten on Nighthawkin Viperi. Ota kädet pois taskusta. Täällä kaikilla näkyy pirun hyvin vielä. Otahan 100 metriä kauemmaksi. Tää on liian helppoa tähän matkaan. Mitä näkyykö vielä kaikilla? 100 metriä. Joo, no minä lähden hiihtämään. Kokeillaanhan tuota Accoladea, mitenkä tällä saadaan katsottua vielä tonne matkaan. 142 metriä, aika hyvin se löyti oikein matka. Rupeaa olemaan kyllä rankka keli vaan saada matkaa tässä lumisotessa enää. Hyvin niillä kyllä mies näkyy tuolta muuten vielä. Mitä sä heilut siellä? Seissin Thermalilla kyllä näkee hienosti. Katsotaan vielä sitten ATN. Pikkusen menee tuossa kyllä kuva enemmän pikselimäiseksi ja sumeammaksi. Kyllä tuolla Nighthawkin Viperillakin näkee vielä kohtuu hyvin tuohon matkaan. Katsotaan miten tällä Pardilla sitten. Joo, kyllä tää saadaan unohtaa tässä vaiheessa. 150 metriä lumisateessa ei enää pelaa. Kaikilla muilla nähtiin Ville sut, mutta Pardilla ei näe enää. Okei, niin se oli se IR-vehe, eikö ollutkin? Joo, tuo lumista ei haittaa niin paljon, että sille ei enää näe. 142 metriä oli matkaa. Mene vielä vaan se 100 eteenpäin, näillä näkee vielä tosi hyvin. Joo, vai että 100 metriä. Minäpä lähden hiihtelemään. Täällä mitään hiihetä, kyllähän sukset pohjattu tänne lunta. Katsotaanhan vielä mitenkä tonne saadaan nyt matkoja. – 224 metriä on tällä hetkellä. Ei enää kyllä saa ihan joka mittauksella matkaa tohon sateeseen.
Ei enää pienemmällä surullaksi näy kuin musta mötty. Zoomia kun lisää, niin rupeaa erottelemaan kyllä hyvästi. Kokeillaanhan taas Viperia. Tällä ei kyllä enää näe muuta kuin ihmisen hahmo hämärästi. Tosi vaikea muuta enää sanoa. Atenilla rupeaa käymään vähän sama homma. Tunnistaa, että on ihminen, mutta niin vaikea enää muuten yksityiskohtia on sanoa. Seissillä kyllä vielä näkee ihan selvästi erottaa niin ihmisen muodot ja käät ja se pelaa hienosti. Kokeillaan vielä tuo Accolade uuden, saisiko siltä vielä paremmat säädöt. Joo, tällä kanssa rupeaa kyllä näkemään, kun saa säädöt kohdalleen selvästi. Otahan vielä eteenpäin. Vielä erottelee kaikilla näillä. Oot sä mennyt jo 100 eteenpäin? Puhuisin sulle aikapäiviä sitten, että on olevinaan mennyt 100 metriä eteenpäin. Katsotahan saadaanko vielä mitattua matka tuonne asti. Joo, ei näköjään, niin Pulsari Accolladellakaan saa enää mitattua matkaa. Tässä lumisateessa. Kyllä keli menee nyt niin rajuuksi ja hankalaksi näillekin vehkeille, että tunnistaa, että ihminen on siellä, mutta niin ei oikein muuta enää voi sanoa. Viperi kyllä rupeaa tässä jäämään nyt jalkoihin, sillä ei enää oikein kyllä erota enää. Muuta kuin, että siellä on pieni piste. Seissin termaali kyllä pelaa vieläkin hienosti. Erottaa tosi selvästi, että siellä ihminen liikkuu. Tässä on kyllä mukava käyttää. Hirvittävän helppo vaihtaa niin väritilat tuohon vehkeeseen ja suurennuksen käyttö kanssa. Katsotaan miten ATN pelaa. ATN:llä ei taho kyllä erottaa, että kun siellä on joku lämmin enää, että sieltä ei voisi tunnistaa oikein ihmiseksikään enää kunnolla. Joo, kyllä mulla nyt on jo voittaja selvillä, että voit ruveta hipsimään tänne takaisin päin. Pihan vauhtia, täällä on aika kylmä. Suksen pohjissa on varmaan 25 senttiä ainakin. Ei oo kuin 5 senttiä. Joo, 5 senttiä. Sulla on 5 senttiä, tiedät kyllä missä. Kohta on tässä kelissä. Kyllä tiedätkö, mulle alkaa ainakin jo riittää. Toivottavasti siitä nyt oli jotakin hyötyä. Kyllä siitä oli. Mikäs se niistä oli sun mielestä niin testin paras? Arvaa. Kyllä me vähän ennakkoon pohdittiin, että toi Pulsari Accolade voisi olla semmonen, mikä voittaa koko homma. Kyllä se aika ylivoimainen oli tonne pidempään matkaan. Sun naaman näki ja tunnisti ihmiseksi ja kaikki sun liikkeet näkyy vielä tosi hyvin sillä. Joo. Seissillä rupesi pikkusen puuroutumaan. ATN ja Nighthawkin Viperi sitten meni jo vähän aikaisemmassa vaiheessa, että siellä vaan näkyi semmonen vaalea, eli niinku lämmin semmonen klöntti. Okei, mitäs noi IR-vehkeet? Mihin saakka niillä pääsi? Ei tässä kelissä kovin pitkälle. Se on heti tuohon koppelin taakse. Niin 100 metriä ja se on ihan maksimi sillä. No luntahan siellä tuli niin paljon, ettei eteen sen nähnyt. Eikä laaseritkaan mitään matkaa tuosta enää pari sataa, niin sen jälkeen rupesi tulemaan lunta, että niin ei siinä mitään. Mutta toki onhan siinä sitten se, että tuon Viperin saat kuitenkin kiikarin kiinni. Se on monikäyttöinen. Pikkusen halvempi myöskin. Joo. Ja pieni. Mahtuu taskuun ja Raptorikin on kuitenkin tommonen, että kun sen lyöt siihen eteen, niin sen saat suoraan sitten kiikarin kiinni. Se on kyllä hieno peli. On sekin kyllä sinänsä. Ei ehkä tarkoitettu ihan noin pitkiin matkoihin ja tommoseen, mutta Aika kuuma homma. pitäisikö me lähteä syömään? Vois olla, mutta hienoa, että siitä mun rämpimisestä oli oikeasti jotakin hyötyä. Oli sitten jotain hyötyä. Jes, Mulla oli täällä ihan hauskaa. Aina vaan, että oli kylmä. No, kiitti kun koitit, vaikka huijasit kyllä siinä arvonnassa. Aina. No, otetaan kamat kanteen ja mennään sisälle lämpöiseen. Niin Jes, tehdään näin. saadaan vähän juomista kanssa. Ja syömistä.